No niin, ja oikein, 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 oikein hyvää päivää kaikille. Se on Sulutella tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan Ratchet & Clank Tools of Destructionin läpi peluta ja osaa 21 taitaa olla jo tällä kertaa. Tosiaan viime jaksossa me kerättiin kaikilta planeetoilta nämä pultit ja Rhinon piirustuksia. Ja tällä kertaa meillä olisi tarkoitus mennä tänne Lombaksen raunioille vastuun planeetalle, mistä aika lailla oli ensimmäisiä planeettoja, missä käytiin. Ja nyt se on muuttunut ihan erilaisiksi, koska Tachioni on täällä sitten hänen dimensionaattorin kanssa tällä hetkellä. Ja tosiaankin meillä enää ollaan muuten kaikki kerätty, mutta enää yksi kultapultti, yksi Rhino-karta, tai no osan piirustus puuttuu. Ja se mikä on tässä hirveän outoa nytten, koska aikaisemmin tämä vastuun planeetta, sinne täytyy mennä, mutta nyt jostain syystä vilkkuu tämä Reaper planeetta. Mä en ymmärrä mikä tässä on. Me ollaan täällä tällä hetkellä, mutta tämän mukaan meillä on kaikki. Ja kun mä katson karttaa täällä paikassa, niin meillä on kaikki. Ei siellä niinku näy mitään enää. Mä en käsitä, miksi tuo Reaper planeetta nyt vilkkuu, mutta kuitenkin. Ehkä tässä on taas joku bugi tai joku, mutta vastuun planeetta on se, mihin meillä on tarkoitus tässä jaksossa mennä. Ja tämä on ehkä finaali, tai sitten ensi jaksossa on finaali. Riippuu nyt vähän kaikesta, että kauan tulla menee missäkin asiassa. Niin jos pystyy, niin koitetaan kerätä tuo pultti ja karttapalanen. Ja koitetaan käydä kasaamassa se ennen sitä loppubossia. Se voisi olla ihan kiva vielä kasata tähän läpipeluuseen. Mä haluan sen tähän läpipeluuseen oikeastaan. Sen takia mä oon kerännyt kaikki nuo palaset ja tälleen näin. Yksi mikä on, niin ei kerätä kaikkia aseita kehittää täyteen, ei se mitään. Mutta sitten kun peli loppuu, niin sittenhän voi aloittaa pelin silleen tavallaan alusta, mutta siinä voi kehittää aseita vielä isommalle levulle. Ja niistä täytyy aina maksaa pikkusen ekstraa, että ne saa kehitetty isommalle levulle. Muuten tällä hetkellä meillä on kaikki puvut omistaan, kaikki aseet, paitsi Rhino. Kaikista eeppisin ase kaikissa Ratchet & Clankissa. Joo. Eikä tässä muuta, lähdetään kohti meidän finaaliplaneettaa, Lombaksia raunita vastuu planeettaa. Lähdetään. Saat lisää nopeutta. Ei se ole tarpeen. Apua, ja nyt ollaan täällä ja nämä raketit ovat kaikista ärsyttämiä tässä Ratchet & Clankissa, koska nämä osuvat turha herkästi ja mä en saa tällä mun siksaksilla mitään tässä väistettyä. Mitä ihmettä? Nää on jotenkin jostain sitten. Ymmärrän, Sefer. Täältä näkyy 5 magnetykkiä. Hoidelkaa ne. Minä etsin Tachionin. No niin, ja täällä taas. Täällä nyt on vähän enemmän vihollista ja synkempi meno. Samalla katsotaan, mistäköhän päin me löytään. Kultapultti on vähän enemmän tuolla päin. Mutta joo. Täytyy tutkia joka paikka, niin me löytää kyllä se Rhino palani jostain. Jos tähän se on pakko löytyä. Kehitä sitä poltinta. Meillä ei vieläkään tätä pelin eka asetta käytännössä ja kehitettynä täyteen. Täyteen ei ole kehitettynä. Ai että, nyt on kaikista finaalista finaalipaikka. Täällä on Tachionin joukkoja ja me ei tehdä tällä yhtään damagea. Turha tätä sinänsä on käyttää, mutta kehitän nyt kerta, kun pitäisi kehittää vielä. Saanko me tuo tapettu? Ei. Mitä? Saatiin. Just. Nyt me ammutaan kyllä aika monesta suunnasta. Mitäs sitten meillä löytyisi?
näitä voisi pikkusen kehittää. Täällä on näitä crackmeettien joukkoja. Tuota avaruun, mitä ihmettä, mutta näin paljon damage. Melkein tekis mieleen ampuu näihin jonkun. Haluut sä kuolla tänään? No niin, jes. Ai niin, sinustakin tuli vielä lapsi. Eka tykki tuhottu. Sinne meni se. Mitä vieläkö siellä on joku? Ei hätää. Hoidetaan homma. Uaa! Sut laitetaan tuohon. Tapetaan tuon kalaa tosta. Okei, sekin kuoli ja nyt vois tarvita jotain pienen kätevämpää liekinheitintä esim. Okei, sieltä tuli lisää vihollisia. Tää tuli niin noin monta. Apua. Okei, tohon isompaa tarvitsee vähän kyllä enemmän kuin nää pari häkkiä. Joo, heitetään sinne pari. Raketin palasta. Mitä? Nyt meni ohi. Kuole. Jes, sinne meni. Ai että. Kuitenkin. Tosiaankin. Sieltä vähän helttiä. Kyllä, finaali luvassa aika lailla. Nyt ja sinutkin täytyy tuhota. Tuota jakarimenetelmällä edullisimpi. Muista kuka joku teki joku läpivelun tai jonkun tuosta ratsakille kykköstä veti pelkällä jakarilla aika lailla. Okei, tää on turha hidasta. Täs pari pommia tähän. Jos se tuhoutuu tohon. Kyllä, sinne tuotu. Please sanoo, että se karto palana on täällä jossakin. Tässä oli kultapultti silloin ainakin eka kerta, kun täällä oltiin. Mä en tiedä muuten jäikö sille, kun me ei ole käyty vastuunilla tän. Niin kun ei ole käyty ennen tätä crackmittien tuloa täällä. Mä muista kerättiinkö me silloin kaikkia täältä. Ai niin joo. No ei kai tää peli nyt voi sille olla, että se jäisi siitä kiinni. En tiedä. Sitten ylöspäin. Noin katseen jokään. Tänne kuuluu, mut pystyy jäämään. Nää on ärsyttävimpiä nämä isommat bossit. Vähän alfaa, jos käytettäis sinuun. Mitäks se kams osunut? Noho niin, sinne meni. Lisää harvitaniumia. Kaikki laatikot vaan tuhottava. Oi, täälläkin oli tykkiä, teitäkin on täällä. Voi, kuinka hauska teitäkin on nähdä. Mulla tuli jo vähän ikävä. Sätikääpä siinä hetkellä, kun mä poltan teitä samalla tässä. Tein damage. Voi kuinka ihanaa, eikä tämäkään. Tuo tekee. Samalta petaan teidän sisäiset sielut, kalat siitä. Milläs me sut saadaan maihin, vaikka täällä repiellä. Okei, tuo tuntuu teitä yhtään damagea. En kyllä vietti tuomitsin takaa käyttää. Upeaa, Ratchet! Toi räjähdys näkyi tänne asti! No kiitos. Samoin.
Kiitos, hei, siellä on tykki. Ah, Kronk ja Zephyr ovat täällä jo tulittaneet tappaneet vihollista. Tota on varmaan pari vuotta. No ei varmaan voi tuhota yksi, veikka. Skedam, mene pois. Paljonko hän on tehnyt tähän valmiiksi damage? On ne jonkun verran. Otas täältä. Tarvittavat käydään täälläkin kierros. Täällä on jotain. Ehkä. Onko täällä vihollisia? No joo, tottakai. Daa. Kuole. Kuole, tapetaan sut tornadolla. Mutta joo, mikäs tällä hetkellä on semmonen tilanne. Tällä hetkellä on se tilanne, että hyvä kuuluu sunnuntai päivä. Eli lauantaina käytin kaverin kanssa kotipizzan buffossa, buffetissa syömässä. Eli siellä on buffetti vaan tästä perjantaihin lauantaisin. Eli siellä on niinku pizzaa ja sit siellä on semmosia pieniä takoja voi tehdä. Ai että. Suosittelen kyllä. Suosittelen kyllä käymään joskus testaamassa. Se on vaan viikolla se on 10 €, sitten viikonlopussa totta kai vähän kalliimpi, pitää olla 12 €. Siellä sitten oltiin ja sitten käytiin katsoa Star Wars-sivusta. No yksi kavereista ei ollut nähnyt sitä. Mutta meitä oli 3 siis liikkeellä, käytiin vanhalla uimiporukalla, niin toinen oli, minä ja mun toinen kaveri oltiin nähty, uijuma. Meillä aika paljon voisi kehittää tätä. 3 000. Joo, ei oo kallista. Badabim, badabum, no niin, totakin ollaan saatu tehoa kaikkea kehittyä. Mitä vittää sä siinä teet? No, minä päästin pois sinut hengiltä, sanoin, että tässä tuskissa olla. Käytiin sitten semmoista tekemässä. Eli on ihan kiva päivä, meni aika nopeasti. Nopeasti taas tuo edellinen päivä. Ja tänään on sunnuntaina, eli perinteinen tietää body combat luvassa. Mitäs muuta, ei siinä oikein. Muuta sitten. Veikkaan, että onko täälläkin tykkää. Ei oikeastaan ole. Tuolla on tykki. Jaa, ja sitten tänne piti tämmönen teleportot. Haluut sä kuolla? Jännästi menee tuohon, se ei mene käytännössä edes suoraan tuo verkko. Okei. Hoidetaan sitä päivät. Laskeudun pian. Tavataan pihamaalla. Nice. Nyt on tykit hoidettu. Saadaan Apuchi tänne. Tolvin Apuchi. Ratchet, näin just kuinka Takionin joukot saattoivat hänen sota-aluksensa kaupunkiin. Oh no. Mikä? Mistä te tulitte? Oh yeah, leveliä lisää. Joo. Eikä tässä muuta kuulu. Tällä viikolla on aika liukasta tuolla pihalla. En tiedä eri tilanne kuin tää video tulee, mutta kuitenkin. Aika liukasta on tuolla. Joo.
Tuonne ei voi klänkkiä varmaan tällä kertaa vähän, että... Tuhotaan sitten, tapetaan sitten teidät tästä. Apua! Aiteet on sielläkin. Otetaan sinutkin siitä. Aha, me saatiin näköjään level-kehitystä. Tuo täytyy hakkeroida ennen kuin tonne pääsee. Tästä ei vähän verkkoja. Mut joo, ei tässä oikeastaan muuta. Tällä hetkellä tää päästään loppuun, niin aloitan saman tien ton Jack kolmosen. Sitä aika monikin oli... siis sitä oli yllättävän moni oikeasti toivonut. 5 ihmistä ainakin tai niin. Oli siis ihan niinku kommentteihin laittunut Unchartedin ja Ratchet & Clankin, että milloin aiotko Jack 3 tehdä tällainen. Mä olin, että totta kai mä aloitan. Sitä on toivottu ja kaiken lisäksi miksi en, koska mulla on Jack 1 ja 2 läpipelut, niin se puuttuu vielä. Jack X:stä en tuu mitään ajopelistä, en kyllä tuu missään nimessä tekemään. Se ei, mä en ole koskaan pelannut sitä eikä kiinnosta, koska ajopelit ei sinänsä kiinnosta. Mutta toisaalta taas Jack 3 on aika paljon ajotehtäviä, mutta se on semmonen ehkä miinuspuoli, että tää on aika paljon, siinä se täytyy kestää sitten vaan. Se on vaan kestettävä se. Siinä ne ajotehtävät on kaikista niin kuin ärsyttävimmät mun mielestä ja vaikeimmat siitä pelistä. Muuten kaikki aika lailla suht helppoa verrattuna Jack 2. Nyt kun ollaan miettimään, varmaan sanon Jack 2 läpipuolella aikana, että joo, tää on... Se olisi mun lemppari tällä nyt, kun mä oon miettinyt, en tiedä mikä olisi. En kyllä oikeesti tiedä mikä olisi sitten. En tiedä sitten mikä oikeesti olisi mun... Onko 2 vai 3 lemppari? Koska 2 on siinä mielessä, kun se on haastava, siinä ei oo mitään ajohommia niin paljon. Ja. Valmista on. Ja sitten taas toisaalta. Niin kun se on niin haastava, se tekee siitä jotenkin. Siinä tulee aina kun päästään kun haastavan tehtävän, sen jälkeen tulee se hyvä nautinnon tunne siinä kun päässyt sen. Oikeesti oot päässyt niinku. Päässyt jonkun ajotehtävään. Ei kun. Jack 2, kun ihan mikä tahansa tehtävä melkein päästä läpi itse, niin siitä tulee semmonen hyvä fiilis, tunne. Ja tulee erittäin hyvä semmonen voiton tunne. Kun pääsee jonkun tehtävän Jack 2 läpi, siinä tulee aina se. Ihan sen takia, kun siinä on niin vaikeita vieläkin tänä päivänä on tehtävät niin vaikeita. Mä en aikoinaan en päässyt niitä koskaan läpi, ja sitten mä möin sen Jack 2, Plekka 2 ja nyt Plekka 3 mä taas sitten pääsin läpi. Hyvä, ampukaa niitä. Pitää päästä sillan yli. Suojatkaa minua, kun hakkeroin terminaalin. No mepä suojelemme sinua. Kartan palan on pakko olla tuolla puolen. Maailmalla toisella puolen. Samoin niinku kultapultti on tuolla. Niin. Kyllä. Tanssikaa. Hoitapas salauksen turvajärjestelmä. No kaadi, näitä tulee paljon. Mikä silpun kynsi uskalla oikein kehittää. Tanssikaa. Sinut hoidetaan tällä piiskalla. Skäräm! Kuole!
Mutta niin, ja sitten Jack 3 taas ehkä siinä mielessä, että siinä kaikki muut, kun siinä niin paljon uusia aseita ja aiette supernova. Siltaa voi käyttää. Tulkaa, pitää pysyä liikkeessä. Siinä supernova, siinä vasta ase. Se on niinku vedettiin hyviä vitsejä aikana kaverin kanssa siitä supernovahdasta. Onko mä nyt käynyt joka paikka? Oo, mun tietääkseni. Kyllä. Selvä homma, Pomo! Selvä homma. Käyköhän meidän bonus? Tämän varassa saa kuhunkin magneettinen tehokkaan indikatori käämin. Tuloksena niistä vakaan magneettikään, joka vangitsee vihollisessa pitkäksi aikaa. Okei, siihen seuraavaksi. Niin, siinä meillä on vähän vaikeasta. Ja Jack 1, no se on... Se on vaan koska... se on omalla tavallaan... Just semmonen klassikko tasohyppely. Helppo ja sinne on helppo saada troppynkin siitäkin. Saa platinatroppy siitä pelistä on helppo, mutta se kakkos taas platinaa vaatii kerätä kaikki orbit. Kukaan niitä jaksaa kerätä. Yksi katsoja oli laittanut Discordia, kun oli kuvaan, kun se veti Jack 2 kaikki ne orbit. Se oli kyllä hyvin tehty, se niin oikeasti se keräsi niin ne yksitellen, vaikka siinä on olemassa vissiin semmonen glitchi, että saa kaikki niin aika lailla kerätty. Oh yeah, lisää levu. Kiitos, hei. Ja ammutkin täyteen siitä. Tämä on hyvä, miten nämä kestää näin paljon, nämä robotit ja tämä talvin. No. Pitää mennä näkymättömän moodin välillä. Kuolkaa mun lyöki heittimiä. Jaha, isoja bosseja. Teihin käytetään. Voidaan vähän sitten vähän alfa tykkiä. Sinne meni sekin. Vai mitä, ei se jää jumi johonkin. Skadam, ja me saadaan tästä onneksi vähän ammoa lisää nopeasti. Selvä homma, Pomo. Miten voimme palvella, kun teiltä tuli kaksi lisää? Ampukaa niitä. Ai. Milloin me päästäis tästä seuraavaan pisteeseen? Jes. Ihana. Liikkeelle. Nyt lähestytään. Painovoimarampille. Ota sinä selville, minne ovi vie. Yeah. Asimutin tuomioistuimelle.
Mitäs tämä meinaa? Ei vieläkään löydy mistään sitä Rainon kartan palaa. Mä haluan löytää sen. Miks tuo kartta näyttää oudosti tuossa kultapultin kohdalla nyt? Joo, en tiedä. Se on vissiin tykkää noitten kohdalla. Asimuthin hovi on vanha lompaksien linnake kaupungin sisällä. Jos Takion linnoittautuu sinne, me tarvitaan voimakenttien avain. Mä suuntaan vartiotornille. Otan radioyhteyden heti, kun löydän avaimen. Teepä sinä niin. Otapa yhteyttä, niin me mennään tsekkaan. Mitä sanoiko se Mortti? Mitä vittu? Ei meillä täällä on oikein mitään. Tuolta tietysti ammukset. Hyökkäykseen. Au. Sattuu. Mutta menetään aika paljon damagea noista. And by the way. Tää ihmettä. Menetään pelottavan paljon damagea. Joo, 61. Niin mitä? Selvä homma. No, ei siinä. Mennään vähän tänne suojaan enemmän sitten. Antaa nyt ampua Kronk ja Zephyr. Reilua. Huo. Ai vieläkö siellä on? Ihminen pystyssä. Ei, täältä löytyy tämmönen aarekätkö. Pitää aina katsoa taakseen. Ei pidä olla katse vain eteenpäin. Eteenpäinkään aurinko. Tänne kulmut pysty en jäämään. Eteenpäin taistelu uuteen elämään. Reinin rannalla uskalli laulaa. Henry Perla Breakdown. Intti-biisejä. Niin mukavaa. Mutta joo, Jack 3. Meidän sulla aloitellaan sitten. Ja sitten Jack, Far Cry 5, kun tuossa tulee. 7.3. Ja me feilattiin jo näköjään, mitä helljoo. Laitetaanpa alusta. No ei! Nyt mä nähnyt, missä tämän pallo meni. Ei, joo, nyt ei kyllä syy. Ja Far Cry 5 aloitellaan, sitten katsotaan, kerätäänkö se Jack 3 jotain loppuun ja sitä. Ei ehkä, ja sitten kun nämä kaksi on vedetty, eli näissä menee varmaan kesään asti todennäköisesti, ja sen jälkeen ehkä Uncharted 2. Sitä on pitänyt pitkään vetää. Njum. Ei. Juuri näin. Tää menee nopeammin nää sähköt. Miten mun pitäis kerätä? Sitten tuosta. Noin ja tästä ja jes, me saatiin tää. Hyvä suolu, sä pystyt siihen. Olipa haastava. Meinais mennä muutama kerta.
kultavoltti eessä pian. Avaimen. Sun täytyy kääntää silta, jotta voi määrittää voimakenttäterminaalin asetukset uudelleen. Kolmoisalustat taitavat vapauttaa sillan ohjaimet. Okei, miksi mä tänne täällä on vihollisia? Fuu! Tuo pultti tuohon keskelle. Tuota ei voi hetkeen kääntää, koska näitä isojakin tuli näköjään. Milloin kaikista ärsyttämät tulitukset tulee meille Rayman 3 Hoodlum Havok, missä ne viholliset tulee kehittyneempi, ne ampuu semmosia 3 palloa kerralla. Vaikka yleensä ne ampuu yhden semmosen pamauksen, niin sitten ne kehittyy, ne ampuu. Jotkut ampuu nopeampia, jotkut ampuu sitten vähän. Jotkut ampuu tommosia niinku tuo. No niin joo. Teleporttaudu sitten just kun mennään osumassa. No niin, tähän pysyy paikoillas. Kiitos. Okei, nyt mä kuulostin liian hermostuneet. Ja tuolla on kultapultti. Halleluja. Miten me tonne päästään? Niin, miten me tänne päästään? Se on muuten erittäin hyvä kysymys. Joo, mä itsekään en muista nyt vastausta. Ehkä se avautuu sitten myöhemmin peli edetessä. Asimutin hovi. Okei, tässä vaatii 2 samaa aikaa tossa. Niin. Joo. Kerro kovasti, kuinka saan pulttini kauniin. Ehkä tätä vääntämällä se aukeaa myös. Tai sitten tuota kautta pääsee. Hyvä! Menen terminaalille! Suojatkaa mua, kun määritän energiakennot uudelleen. Selvä. Me suojataan tätä alhaalta käsin. Mutta joo, nyt ei tullut tässä videossa nyt mitään ihmisen vähän huonommin nukkunut, ei tullut mitään ihmisempiä puheenaihetta, mutta...